Hyvää huomenta vaan kaikille ja tervetuloa hetkeksi näin aamu tuimaan hyvän sanoman ääreen. Minä olen Markku Tuomaala. Joku saattaa siellä vielä vähän miettiä, että hei, mikäs päivä tänään onkaan, niin voin sen sinulle kertoa, että nyt on perjantai lokakuun 11. päivä ja ihan koko päivä on meidän edessämme. Eikä tällaista päivää ole vielä kukaan vielä koskaan kokenutkaan. Raamattu sanoo näin, että eilinen on mennyt, huomisesta emme tiedä, mutta tänään auttaa Herra. Niin jos me turvaamme tänään häneen, niin me saamme huomata, että hän auttaa meitä. Siinä on mahtava lupaus sinulle ja mahtava lupaus myöskin minulle tätä päivää varten. Tämän päivän muuten jotkut ovat jo aloittaneet rukouksillakin. Joillekin se voi olla vähän vieraampi asia, mutta sitä on hyvä tänään harjoitella vaikka ihan tässä aamullakin ja saada kokea sitä, mitä on ottaa yhteyttä ylöspäin. Sieltä muuten vastataan meille, jos näin teemme. Tämä perjantai on varmasti työpäivä monelle. Jotkut ovat jo siellä työmatkalla menossa työpaikalle. Monille tämä nuoremmille on ainakin koulupäivä. Viikonloppu on vasta tulossa. Ja nyt pitää kohta nousta ylös ja syödä vähän jotain ja mennä sitten kuka ties bussipysäkille odottamaan koululaispussia. Näyttää siltä, että Otsolle ja Orvolle tämä päivä on nimipäivä ja joillekin ihan varmasti myös syntymäpäivä. Onnittelut siitä teille syntymäpäiväsankarit. Siellä on varmaan tulossa jotain kaakkua ja kuka ties vaikka joku lahjakin, että hyviä asioita on tulossa tänä päivänä. Minulle perjantai on aivan erityinen päivä, sillä perjantaista tuli minulle pelastuksen päivä. Minä nimittäin tulin uskoon perjantaina. Raamattu sanoo näin, että katso, nyt on otollinen aika. Katso, nyt on pelastuksen päivä. Ja se perjantai-päivä alkoi silloin siten, että minä aamulla menin kouluun. Ja kun tulin sitten sieltä takaisin, niin en mennyt kotiin, vaan menin opiskelija-asuntolaan, jossa silloin asuin, omaan boksiini. Ja voi olla, että avasin puolityhjä jääkaapin oven mahdollisesti ja laitoin jotain suuhuni. Mutta minä tiesin, että tämä perjantai on erilainen. Tätä perjantaita minä olen odottanut pitkään. Voisi jopa sanoa, että vuosia. Ja tänään tapahtuu jotain erikoista ja erityistä. Nimittäin siinä lähellä sijaitsi palloiluhalli ja sinne oli tulossa perjantai-iltana paljon väkeä. Ja minä en halunnut jäädä siitä paitsi. Ja minä tajusin, että minun pitää olla siellä ajoissa, ehkä jo 6:30 aikaan. Ja kun minä lähdin sinne, kävelin koivukujaa pitkin, maassa oli vähän lunta, oli lokakuun 24. päivä. Ja sillä matkalla minä teen päätöksen. Ja minä ajattelin mielessäni, tänään minä annan elämäni Jeesukselle. Ja se oli perjantai-päivä. Menin sinne tilaisuuteen. Paikalle tuli muitakin kuin minä olin siellä. Meitä oli varmaan noin 1500 ihmistä. Ja sinä iltana minä luovutin elämäni Jumalalle. Sieltä se alkoi. Ei vain viikonloppu, vaan minun elämässäni alkoi uusi elämä. Ne olivat ensimmäiset hetket Jumalan valtakunnassa. Minä olin nyt tullut Jeesuksen omaksi. Ja minun koko elämäni kalenteri meni uusiksi. Ei voi kuulkaa isompaa asiaa tapahtua perjantaina. Sieltä se alkoi kauan sitten. Nyt haluan muistuttaa meille kaikille, että tämä päivä on samanlainen päivä. Nyt on myöskin otollinen aika ja nyt on myöskin pelastuksen päivä sinulle. Minä toivotan kaikille oikein hyvää perjantai-päivää. Oikein paljon hyviä asioita tapahtukoon sinulle juuri tänään. Ja se paras voi tulla sinulle myös tänään perjantaina. Toivotan sinulle ja meille kaikille väkevää Jumalan siunausta.
taistelivat täällä ennen meitä. He sytyttivät soihdut pimeään. He vaelsivat mestarimme teitä. Vaikka moni maksoikin sen hengellään. He ahersivat työssään käsin herkin. He uneksivat maasta vapauden. He jättivät näin meille esimerkin, joka loistaa kautta vuosisatojen. Tahdon elää tämän päivän rohkeasti. Tahdon löytää jalanjäljet mestarin. Tahdon olla uskollinen loppuun asti, kunnes Herran näemme kasvoista kasvoihin. Missä ovat apostolit tänään? Ääni huutavan on hiljennyt. Kuka tahtoo käydä hänen ystävänään? Kuka pimeyttä vastaan nousee nyt? Missä ovat lapset aamuruskon? Kuka avun toisi maahan kärsivään? Mistä löydämme sen isiemme uskon, joka ihmissydämet sai syttymään. Tahdon elää tämän päivän rohkeasti. Tahdon löytää jalanjäljet mestarin. Tahdon olla uskollinen loppuun asti, kunnes Herran näemme kasvoista kasvoihin. Jeesus, sinä tunnet heikkoutemme. Me vaellamme kylmin sydämin. Jeesus, tule itse voimaksemme ja anna henkes tulta lampuihin. Anna meille uusi vahva mieli ja sydän, joka osaa rakastaa. Kunnes kaikki sukupolvet, joka kieli kerran ylistävät suurta Jumalaa. Tahdon elää tämän päivän rohkeasti. Tahdon löytää jalanjäljet mestarin. Tahdon olla uskollinen loppuun asti, kunnes Herran näemme kasvoista kasvoihin. Tahdon elää tämän päivän rohkeasti. Tahdon löytää jalanjäljet mestarin. Tahdon olla uskollinen loppuun asti, kunnes Herran näemme kasvoista kasvoihin.